Tervetuloa Fate Corneriin, ollaan kuukkatuvalla syömässä, tai itse asiassa jo jälkkärillä tässä ollaan. Hyvät sapuskat on ollut ja meillä on hyvää seuraa. HP! Yeah! Pysy mukana, vaikka onkin raju meininki. No niin, ja täällä on pojat syömässä. Me ollaan valmistumassa samppa-rokkiin. Tässä vähän tankataan välillä. No, te olette aina ihmetelleet, että kuka on Fate Cornerin kuvaaja, niin tässä on Mikko Veijonen, joka kuvaa meidän Fate Cornerin. Niin justiin, mutta näitä ei editoida Mikko sitten pois. Mikko on huipputyyppi. Fate Corner rulettaa! Sapporos! Marjan tarina, suippu siisti! Tervetuloa kaikki samppa-rokkiin! Huippu siisti, että just sinä oot tullut tähän tilaisuuteen, että sä oot äärettömän arvokas ja huipputyyppi. Jumala rakastaa sinua paljon, mutta me täräytetään nyt tuon Timon kanssa väkevät rukoukset tähän alkuun. Kiitos rakas Jeesus siitä, että meillä on tällainen hieno konserttiilta järjestynyt. Siunaa jokaista ihmistä, joka tähän taloon on tänä iltana tullut ja ketkä vielä tulee. Johdata oikein lisää tänne porukkaan, on tupa täynnä. Ja siunaa jokaista bändiä, joka täällä soittaa, ja siunaa Karia, mitä hän puhuu. Kiitos Jeesus, että me saamme olla sinun lapsiasi ja rakastaa sinua. Jää siunaamaan meitä jokaista. Me olemme siunattuja Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja kansa sanoo, aamen. Nyt raikuvat aplodit, punainen lanka! Rumba! Hei Markus, jos taisi sun viimeinen ilta, sä tietysti, että tää on niinku that's it, niin mitä sä tekisit tänään? Jaa! Aika helppo kysymys. Jaa! Soittaisin varmaan semmosen puolen tunnin rumpusoolon sen parin minuutin sijaan. Ehkä. Sitten meillä on Johanna täällä. Johannalle sama kysymys. Terve. Jos sä tietäisit, että huomista ei enää oo, et sä delaisit, niin miten sä käyttäisit tämän viimeisen illan? Sanotaanko tässä on noin apauttia 4 tuntia olisi sun elämästä jäljellä. Mitä sä tekisit? Tosi vaikea kysymys. No varmaan ainakin mikä ekana tulee mieleen. No nyt ollaan täällä, heitetään keikkoja. Näin koitetaan kertoa ihmisille, että mistä tässä elämässä on kyse. No ei, no siinä päin, mutta no ehkä varmaan sitten ekana tulee mieleen niin omat perheenjäsenet ja kaikki semmoset tutut, mitkä ei ole niin uskossa, niin kyllä varmaan sitä luulisi, siinä vaiheessa viimeistään tulisi semmoinen, että nyt tai ei koskaan, että en tiedä, toivottavasti ainakin siinä vaiheessa. Niin, sitä. Äkkiä puhelin esiin ja soittaa niin. Kaikki, että hei että nyt! Että jos haluatte päästä samaan paikkaan, minne itse toivottavasti on menossa, niin että. Kiitos Johanna, loistava vastaus. Are you ready to rumble?
juteltiin paljon kaikkea, parannettiin maailmaa ja saatiin kyllä mitäänkin hassuja ideoita. Ja puhuttiin myös näistä uskoasioista. Tämä mun kaveri oli just silleen aika sellainen tuore uskova ja oli semmoinen innokas ja näin niin kuin niistä asioista. Mutta ehkä usein hän heitti vähän sille juttuja sille rivien välistä sieltä aina silleen, niin kuin, tai silloin tällöin vähän semmoisia niin kuin huomaamattomiakin ehkä. Mutta mä muistan vielä sen illan, kun hän sitten kerran heitti mulle niin kuin näin, että Johanna, että kokeile joskus, että rukoilet, niin kuin lähestyt Jumalaa. Sä voit niin kuin pyytää, että Jeesus tulisi sun sydämeen tai että sä saisit antaa sun elämässä Jumalalle. Jotenkin en mä tiedä, tuskin mä siinä hetkessä sanoisin, että kaverille yhtään mitään, että joo. Tai niin kuin, en tiedä, miten se tilanne sitten sitten meni ja muista sitä enää. Mutta mä päätin sitten kuitenkin jonain iltana. Se jäi tonne niin kuin meikäläisen mielen perukoille. Mä päätin sitten jonain iltana niin pistää kourat ristiin ja vähän niin kuin heitin pallon Jumalalle, että jos sä oikeasti oot olemassa, niin mä oon tässä. Tee ihan mitä tykkäät. Sillä hetkellä mitkään lieskat ei lyynyt taivaasta mua päähän tai mitään niin kuin tällaista maa ei järjissyt. En kuullut mitään hienoja ääniä tai nähnyt enkeliä tai mitään tällaista ei tapahtunut. Mut ei mennytkohan kauaa, kun mä olin itse asiassa yhdessä semmoisessa tapahtumassa, tämmössä nuorten pääsiäistapahtumassa, missä niin kuin kaiken sen keskellä niin saikin kokea, että Jumala oikeasti niin kosketti mua ja sanoi, että hei, että muistatko silloin, kun rukoilit, että mä oon tässä. Ja siitä päivästä asti, silloin mä sain ihan todella antaa niin kuin elämäni Jumalalle, sain antaa kaiken sen, kaikki ne hyvät asiat, mutta myös kaikki se roska ja kura, mitä siinä vuosien aikana oli ehtinyt kertyä, vaikka suht nuori silloin olikin. Ja sillä tiellä oon nyt vielä tänäkin päivänä, vaikka tosiaan välillä on ollut ylämäkeä, välillä alamäkeä ja näin niin kuin elämässä normaalistikin. Mutta silti tää on semmonen juttu, mitä mä en antaisi mun elämästä ikinä pois, en ikinä. Ja nyt mun pääpointti, päästään siihen nyt vihdoin. Viimein, on se, että jos sä mietit näitä juttuja, sä ehkä ajattelet, että no ehkä Jumala on olemassa, ehkä ei. No Jeesus on siitä, mä en tajua mitään, kuka sillä tekee mitään. Niin oikeasti uskalla lähteä ja ottaa selvää näistä asioista, uskalla lähestyä Jumalaa. Niin voit ihan varmasti löytää jotakin semmoista elämää suurempaa, semmoista, missä sä et halua päästä ikinä irti. Jeesus on kuollut sun puolesta 2000 vuotta sitten, että sä saisit elää tänään ja myös sen jälkeen, kun sit jonain päivänä vedät viimeisen hengenvetos. Sen takia me ollaan täällä lavalla, sen takia tää tapahtuma on järjestetty. Uskalla lähestyä Jumalaa, uskalla miettiä näitä asioita. Kun lähdet kotiin, niin mä toivon, että tää on se ajatus, mikä sulle jää mieleen tästä tapahtumasta.